Päivää päivää! Jo 10. kertaa Final Fantasy 3:n parissa ollaan, ja voi sanoa, että voi huokaista helpotuksesta toden teolla, kun on toi Cave of Darkness, vai mikä ikinä onkaan varjojen luola, Cave of Shadows on saatu vyön alle, ja voidaan jälleen kerran kerätä experienssiä ja olla pelkäämättä sitä, että viholliset puolittuvat ja jakaantuvat siinä kohtaa, kun heitä iskee. Ja ei muuta kuin sitten leuka rintaan ja kohti seuraavia haasteita. Ja totta kai joudumme mennä tämän sokkelon täältä uudestansa. Sehän olisi aivan liian helppoa, jos täältä olisi jonkinlainen oikoreitti pois. Mutta siis emme ole ihan täysin vielä selvillä vesillä. Tässä on yksi pieni semmonen haaste, jonka jälkeen hetken aikaa mennään taas, niin kuin voi melkein sanoa, että pikkusen läpsytellen tässä pelissä, mutta ennen kuin siihen kohtaan päästään, niin meillä on vielä yksi semmonen vähän chanssinen bossitaisto, ja sen johdosta ehkä kannattaa tehdä pieni tommonen välitallennus sitten, ennen kuin siihen asettuu. Mutta siis tuo Cave of Shadows, niin sieltä käytiin hakemassa toi viimeinen torahammas, Earth Fang, jolla saadaan sitten tommonen, siinä on 4 patsasta ollut tämmösen laakson, tai mikä nyt ikinä onkaan tämmönen kanjoni, niin siinä esteenä sitten, että emme ole voineet päästä sinne maan kristallin olinpaikkaan ollenkaan, jonne Xande on sen piilottanut. Niin nyt meillä on kaikki avut sinne pääsemiselle, ja sieltä sitten, totta kai, aina kun ollaan tässäkin pelissä, kun kristallien kanssa oltu tekemisissä, niin ollaan saatu uusia hahmoluokkia, niin tapahtuu myös tällä kertaa. Ja tällä kertaa kyllä voi sanoa, että ne hahmoluokat on jotain ihan muuta. Ja niistä 2 otetaan saman tien käyttöön. Ja mietitään sitten, että mitä nämä meidän jäljelle jäävät ukkelit sitten, että mitä hahmoluokkia he ovat, että toisaalta osa niistä hahmoluokista on niin päräyttäviä, että tekisi mieli niin kuin laittaa melkein jokainen hahmo vaihtaa näihin uusiin, mutta ne on vähän semmosia niin kuin loitsuorientoituneita, niin itse kun tykkään käyttää kuitenkin ryhmässä myös näitä fyysisiä iskiöitä, niin. Ja varsinkin se, että kun täällä tulee kuitenkin arkuista tulee aseita sitten myös fyysisille iskiöille, että sitten näille muille kavereille, niin tulee sitten tasapuolisesti jokaiselle jotakin, niin sanotusti. Että en yhtään ihmettele, jos speedrunaajat sitten kuitenkin käyttää näitä kaikista tehokkaimpia loitsia iskiöitä, koska ei turhaan heitä nukettajiksi sanota. Mutta Final Fantasy 3:ssa toki Black Magic, niin kuin nyt tässäkin ollaan huomattu, että itse en ole sitä aivan hirveästi käyttänyt, niin se on vähän semmoista vähemmän tehokasta, mutta sitten kun päästään noihin kutsuhirviöihin, niin sitten puhutaan asiaa. Mutta se laakso, josta puhuin, niin se on tässä ihan vierellä, ja valitettavasti Invincible, tämä meidän legendaarinen aluksemme, niin sen kanssa ei pysty tänne kanjoniin lentää, vaan sä joudut kävellä näitten patsaitten ohitte täältä ihan rehellisesti. Tällä viisiin, ja sitten hakea nöyrästi toi alus uudestaan käyttöön. Nyt sitten lähestytään sitä tulevaa bossitaistoa, ja totta kai ennen sitä saadaan myös näitä random ilmataisteluja, joista edelliselläkin kerralla oli jo puhetta, että missään Final Fantasyssä ei 3:n jälkeen ole enää niin kuin ilma-aluksien kanssa, kun ollaan tekemisissä, niin ei enää sitten ole tarvinnut random taisteluja siinä lentämisen aikana kokea, mutta jostakin syystä Final Fantasy 3:ssa sitten tämä katsottiin tarpeelliseksi. Ei ennen eikä jälkeen Final Fantasy 3:n ole tarvinnut random taisteluja ilma-aluksessa kokea.
ne on ollut skriptattuja taisteluja sitten ne. Mutta ai että, kyllä on hienoa, vaikka pientäkin, niin kuitenkin on mahdollista saada experienssiä sitten verrattuna siihen, mitä siellä Cave of Shadowsissa saatiin. Siis se on niin nitkutusta se luola, että en niin kuin voi enempää sitä korostaa, että miten niin kuin, miten raskas se on ja miten raskasta on tämä joka askeleella tuleva ilma-alus random encounteri myöskin. Mutta joo, tosissaan kun experienssiä saa, niin näitä random-taisteluja kestää huomattavasti paremmin, että se, että jos on niinku turhia random-taisteluja niinku sillä Cave of Shadowsissa, niin siitä en tykkää, en sitten mitenkään. Mutta josko meillä nyt rupeaisi siintämään siellä taivaanrannassa sitten tämä kristallitorni ja sinne johtava tämä ympärysmuuri. Ja ajattelin tästä jo hypätä tuonne ympärysmuurille, mutta otetaan pienet tirsat tuossa, kun oliko se Fuojien näkö sai sieltä levelin vielä niin noista taisteluista, niin sehän on sitä suuremmalla syyllä kannattaa lähteä sitten paremmilla voimilla sitten vastaamaan tähän haasteeseen, mikä täällä meitä odottaa. Elikkä Ancient's Maze ja Earth Crystal Xanden käskystä on aika hukuttaa teidät pimeyteen. Ja Taittani sieltä hyvin samaa sukua kuin toi Hekatonis tuolla Cave of Shadowsissa, niin ja ihan samalla lailla myöskin valitettavasti saa nämä meidän soturit niin iskemään aika tuommoista niin kuin vaatimatonta lämää. Että sen takia heisti on kyllä hyvä laittaa meidän hahmoille, jos vaan vaitmeitsi sen suvaittee loitsia, koska tosiaan olemme jo huomanneet, että tämmöiset positiiviset status-ailmentit, niin nekään ei ole sanottu, että ne ykösellä sitten tulisi päälle, ja varsinkin nyt kun vaitmeitsi sai puraista tomua, niin pitäisikö meidän se sieltä yrittää herättää? Sekin voi olla niin kuin yksi semmoinen juttu, mitä ei ehkä kannata tehdä, että fyysisen iskien vuoro käytetään turhaan, mutta toisaalta niin kauan kun täällä on hahmoja pystyssä ja Taittani hyökkää vaan yhtä vastaan kerrallansa tuolla fleirillä, niin siinä on aina niin kuin sitten tämmönen niin kuin mahdollisuus nitkuttaa tätä taistelua eteenpäin. Joo, aika mukavasti sä valitset nämä niin kuin kohteesi silleen niin kuin vuorotellen niin, ettei sieltä tipahda kukaan sieltä joukkueesta. Ja nyt sitten, jos teillä oikeesti olisi voimaa vastustaa, niin voisitte tiputtaa Taittanin tällä vuorolla, olkaa niin hyvät. Aivan mahtavaa! Äi! Rire tipahti sieltä. Saataisko me Rire vielä mukaan remmiin, että se saisi experience pointsit tästä taistelusta? Joo! Kyllähän sen täytyy nyt tippua tällä vuorolla ihan heittämällä, voisi kuvitella. No niin, sinne meni. Hyvä! Tosiaan unohdin tallentaakin tuossa ennen kuin menin tähän taisteluun, mutta hyvinhän siinä sitten loppujen lopuksi kävi, että pitäisikö meidän parantaa tässä varmuuden vuoksi, jos tulee vielä random taistelu takaisin tullessa täältä. Otetaan sieltä kuratsat, kun meillä kerran sellaisia on. Täydet helat. Ja nyt! Se hetki on koittanut. Final Crystal, the Earth Crystal. Xande käyttää minun voimaani saattaakseen tämän maailman pimeyteen. Minä lainaan teille voimiani. Teidän täytyy tuhota Cloud of Darkness.
tykkäs. 3 uutta hahmoluokkaa. Sirkus Toweri tehtiin valosta, eli toi, varmaan toi kristallitorni, mikä tuolla on, niin Xande käyttää noiden kristallien voimia kutsuakseen sen pimeyden pilven, Cloud of Darknessin. Löytäkää Xande sieltä Sirkuksen Towerista ja pysäyttäkää hänet. No todellakin, meillä nimittäin nyt rupeaa olemaan sen verran pysäytysvoimaa, että me voidaan siihen pystyäkin. Elikkäs käydäänpä täältä ostamassa nyt ensi alkajaisiksi heti tuota, ostetaan Black Rope. Sitten asetta ei ostetakaan, mutta pitäisikö nuo High Potionit ostaa täyteen, niitä tuli käytetty aika törkiästi tuolla. Ja miksei nyt vaikka Kysalkriinejä tuolta kans yksi kourallinen, koska päästään nyt tekemään taas näitä tämmösiä vaatesulkeisia täällä. Rire, sinä saat, ole hyvä, riisua kaiken, samoin Romu. Ja vaihdatte Jobia. Hyvästi White Mage, sinä saat olla Devout. Elikkä tämän korkeampitasoinen valkoinen maagi. Ja Romu, sinulle vaihtoehtona täällä Magus, korkeampitasoinen musta maagi. Tai Summoner, korkeampitasoinen Evoker. Ja totta kai me otetaan Summoner. Ja sen johdosta sitten otamme täältä myös Fat Chocobolta kaikenlaista kivaa tavaraa. Mehän ollaan kutsuloitsuja ostettu sieltä kutsujien kylästä. Ja laitetaan täältä näitä turhia pois. Kotetsu saa lähteä. Asura. Runestaffit saa säästää. But Ancient Sword Diamond Helm. Joo, turhat pois. Onks meillä täällä... No, Bakkusvain ja Ottersruumi on ihan hyödyllisiä. Otetaan täältä tilalle sitten. Täällä nämä kutsuloitsut kaikki voidaan meidän summonerille nyt laittaa. Niitä on vihdoinkin voi hyvillä mielin käyttää. Featherhättiä tuolla valikossa? En tiedä, mutta kokeillaan pukea näille, että miltä vaikuttaa. Sä voit edelleenkin käyttää näitä runestaffeja, vaikka et sä nyt varsinaisesti mikään iskiä olekaan, mutta jotakin on kättä pidempää ainakin. Scholar-hätti ja White Rope plus 5 mindia ja sitten Protect-ringi on hyvä maagille. Sitten Romu, sulle ei ole mitään antaa käteen, mutta se oli se Featherhätti. Featherhätti, Black Rope, Intelligentsia plus 5 ja sitten Protect Maili, niin sä siellä selviät taisteluistakin huomattavasti paremmin. Ja sitten näitä, otetaan täältä Chocobo, Ramuhi, Shiva, Ifriitti, Taittani ja sitten vielä Oodini. Niin kyllä on kova jätkä. Ja kovista jätkistä puheen ollen, Raksikki perii täältä krysantti miekan. Ja heti kun löydän sen täältä tuolta noin, niin kattokaa nyt 272 ättäkki ja kentsisetti täällä, niin voiko enää niin parempaa olla? Kyllä nyt on koittaa kovat ajat kaikille vihollisille, mitä tässä nyt vastaan tulee, ja oikeastaan voi sanoa, että jo pelkästään sen takia, että meillä on toi Summoner Romu tuolla, koska siis tähän asti, jos sulla on se Evokeri ollut, niin sä oot pystynyt käyttämään vaan niitä, kun siis tässä Final Fantasy 3:ssa kolmenlaisia käyttötarkoituksia noille jokaiselle kutsuloitsulle, niin sä oot pystynyt käyttämään niitä kahta heikointa tähän asti. Mutta nyt sitten päästään katsomaan täältä hienosti Ifriitin tehoa, että miltä se näyttää.
Eli se kolmas, se voimakkain käyttötarkoitus, niin se pääsee oikeuksiinsa vasta Summoner-hahmoluokan käyttämänä. Ja kattokaa nyt tätä! Aivan järjetöntä lämää ja kaikkiin vihollisiin, mitä täällä on täällä kentällä, että siinä mielessä, että vaikka noi fyysiset iskijät niinku heistin alaisuudessa pystyy ehkä iskemään just jotakin 2 000 yhteen viholliseen, niin sitten jos on vielä toi elementaali heikkous, niin kuin näilläkin esimerkiksi, niin varmaan justiin tolle tulelle tai ukkoselle taitaa olla nämä, tai itse asiassa tulelle nämä on, kun nämä on Frostfly, niin se on se oikeasti, että sä saat niinku sviipattua tuon koko vastustajaporukan tuosta ihan tuosta nuo vaan. Ei mitään ongelmaa. Mutta, nyt kun tarinassa mennään eteenpäin, tuolla pystyis pyöriä tuolla Ancient Labyrinthissä, jos haluais. Mutta siellä ei pääse mihinkään, koska meillä ei ole sitä Eurekan avainta, jota toi Doga lähti etsimään sinne jonnekin maanalaiseen luolaan. Tai johonkin tuommoiseen ihmeelliseen unimaailmaan. Ja Unei myöskin sitten odottaa meitä tuolla Dogas Manorin siellä kartanolla. Ja se on jännä juttu, että nyt kun me sinne kartanolle lähdetään, niin vaikka tää onkin tämmönen mahtava alus, tämä Invincible, niin se ei ole niin mahtava, että se pystyisi kuitenkaan lentämään sen tuulisen kanjonin läpi, mikä on tuolla siellä Dogas Manorissa. Tai siinä sen lähettyvillä, niin me joudutaan nyt hakemaan Nautilus takaisin. Ja Nautiluksella on muutakin käyttöä sitten tässä videossa, heti kun ollaan siellä käyty siellä Dogas Manorissa, niin tulette sen sitten näkemään. Pitäisikö meidän vielä käydä kerran nukkumassa, kun tuli käytettyä noita Ifriitti spell chargeja, niin otetaan siitä vielä tosiaan loitsut takaisin, nämä käyttökerrat, ja sen jälkeen sitten vaan kohti Dogas Manoria. Ja onhan se nyt mahtavaa päästä tällä Nautiluksella lentämään taas, kun toi on, se on semmonen niinku hidas, mutta kankea toi Invincible, vaikka se onkin hieno alus. Ja nyt saadaan taas näitä ilmarankamentauttereita ottaa täällä, kun mennään. Mä harpyjan nyt ainakin pitäisi pystyä ihan fyysisillä iskuilla pistää pakettiin. Ollaanko me nähty tuota Raksikin sypressimiekkojen voimaa? Nyt viimeistään nähtiin, niin 8 iskua tulee, niin se on niinku pitkästi toista 1000 lämää tulee. Ja harpuja halusi vielä kerran ampussata. Romu tykittää. Varmaan tulee noilla paljain käsin romulla, niin voisi kuvitella, että sillä tulee parempaa lämää kuin mitä noilla veitsillä tai muilla tällaisilla takarivistä, että yllättävän hyvää. Ja sieltä jälleen kerran Ifriitti aloittaa toimintansa. Ja sehän on aina mahtavaa, kun Romu on ollut tuolla Varkaan opissa, se on ollut tässä pari videota sitten vielä Varkaana, niin se on sitten saanut noita agility, noita levelibonuksia sitten, niin se on vielä kaiken lisäksi nopea, niin sehän on mahtavaa, että tollainen nukettaja, niin se pystyy niinku ensimmäisenä heittämään nimenomaan ton iskun niin, että se sviippaa sitten ton koko porukan tuosta, ettei tarvi sen enempää kattella noita niin. Että tätä lisää toivon oikein paljon. Siihen laskeudutaan ja olemme päässeet Dogas Manoriin takaisin, ja sieltä ääni kaikuu valon sotureiden korviin, että Unei ja minä olemme valmistaneet teille jotakin tänne.
ja pääsemme ihan luolastoon. Dogasgrottoja täällä on. Täällä on tuota, saadaan kuunnella tätä kaunista musiikkia, mitä ollaan tuota, täällä totuttu kuulemaan. Ja tässä huomaa senkin, että me ei kertaakaan päästy käyttämään sitä evokeria. Mietin jossakin vaiheessa, että olisiko pitänyt evokeri pistää romulle, että se saisi oppia noita kutsuloitsujen saloja. Mutta kyllä sitten ajattelin, että vasta sitten kun summoneri astuu kuvioihin, niin se kannattaa oikeasti sieltä ottaa. Jaa, mihinkäs tänne pitikään mennä täällä Dogascro. Oh, onneksi meillä on romu pelastamassa. Päkättäkikään ei oo. Sekään ei tunnu läheskään niin pahalta, kun meillä on oikeesti toi kaiken tykittäjä mukana. Sieltä vaan otetaan vaikka... Pitäisikö ottaa... No otetaan Sparkki, kyllä Fluojienna ja Raksikki hoitaa sitten loput, jos jotakin jää henkiin Judgment Boltin jälkeen. Kerkeskö se Raksikki jo? Ei se kerinyt hyökätä. Kyllä, Magic Knight. Se on hyvä, se on Glass Cannon, mutta se on voimakas iskiä, että taas tuosta vielä pikkusen parannusta, niin ei ole niin paha mieli. 31 tasolla kaikki hahmot ja nyt se tosiaan nämä levelit rupee tästä kasvamaan pikkuhiljaa, kun vihdoin ja viimein taas tätä. No niin. No, toisaalta niin jos Raksikkiin piti iskeä, niin takariviin hän sitä on hyvä iskeä, kun. Se on semmonen vähemmän lämääkä. Paitsi että nyt kun sillä on se Genji-setti, niin kyllä sen nyt pitäisi kestää ihan kivasti, että. Tonttua. No se on tuolla Cave of Shadowsissa, niin jos jotain, niin rahaa siellä tuli kerättyä, että jos sieltä pitää jotakin positiivista sanoa, en kyllä aivan mielelläni siitä mitään positiivisia asioita sano, että Nemesis-vihollisia. No, Final Fantasy 10 Nemesis on pikkusen erinäköinen ja pikkusen pahempi vielä. Oi että, tuo on niin kaunista, kun summoneri pistää sieltä koko porukan kylmäksi kerralla. Yhdellä vuorolla, yhdellä spell chargeilla. Se on niin kuin, ollaan kituutettu tässä niin pitkään niin kuin loitsijoiden toimesta semmoisella niin kuin turhan suboptimaalisella damage outputilla, niin nyt sitten saa antaa palaa. Tuleeko yhden vuoron sweepi? Okei, yksi tipahti, eli noilla on jotakin niin kuin kahden numeron helamääriä taitaa olla näillä perytoneilla sitten. Fluojienna ja Raksikki viimeistelee homman. Ja tuo on niin mahtavaa nähdä tosiaan noita jo taas niin tuhansia experience pointseja per taistelu, että tässä tulee vähän tällaista power levelausta niin vastoin tahtoaan suorastaan. Otetaanpas mitä toi, otetaan ihan show mielessä tuolta toi Shivan Diamond Dust. Ensi esiintyminen, paitsi ettei me näköjään päästä näkemään sitä, kun nämä fyysiset iskijät nyt varasti shown ihan tässä taistelussa.
Mutta joo, tosiaan kun kutsuhirviöt, niin ne on tehnyt debyytin tässä. Debyytin tässä Final Fantasy 3, niin sen jälkeen sitten Shivakin, niin sillä on se Diamond Dusti on ollut aina. Aina se sen hyökkäys, mitä se on sitten käyttänyt. Että. Joo, hyökkäkää vaan niitten heikoimpien kimppuun. Sehän on teidän tavaramerkki. Kurakasta saa 1200. No joo, kyllähän se oli ihan täys parannus, että tuota kuratsaan niin hirveästi tarvittekaan sitten käyttää, jos haluaa niinku yhtä henkilöä parantaa. Näin voisi asian ajatella. Rupeaa pikkuhiljaa kipuamaan noi hahmojenkin helapongot, noitten voimakkaimpien hahmojen, niin helapongot tuonne kahden tonnin sfääreihin, että se vähän harmittaa, että kun toi Magic Knight, niin kun se saa noita leveleitä, niin se ei aivan hirveästi noita valitettavasti sitten noita HP-bonuksia saa, että jossakin vaiheessa mietin, että pitäisikö vielä pikkusen aikaa pitää tuota Black Belttiä Raksikilla, että se saisi kerättyä lisää noita HP:tä, kun sitten Flojienna saa ihan selkeästi niin kuin korkeampia helapongo-bonuksia sitten per level appi. Nämä on näitä päätöksiä. Valintojen maailma, niin sanotusti. Ambussi. Jälleen kerran pitää tätä päivitellä, että kuinka paljon enemmän noita ambusseja ja kaikkia näitä muita niin tulee tässä Final Fantasy 3:ssa kuin missään muussa sarjan pelissä. Et jos ei nyt lasketa sitä pukia, mikä tuli Final Fantasy 2:n siinä Origins-versiossa siellä, kun oltiin siellä Dragoonien Dazed kuningaskunnan huolassa siellä. Mutta edelleenkin ihan mielelläni näitä random taisteluja otan nyt, kun niistä saa jotakin hyötyä oikeasti. Doga ja Unei ovat järjestäneet meille tänne jotakin kivaa. Curtain. Ilmeisesti saadaan protektia tai jotain tällaista ihan vaan tavaraa käyttämällä. Humbabat sieltä ampussaa ilikiästi. Heitetään yksi hyperi tähän väliin, katsotaan mitä saa aikaan. Saa aikaan maanjäristys. Taittani iskee. Kyllä, upheaval. Ja lisää experienssiä. Sen tulemista ei voi estää. No, kyllähän se on aina hyvä yksi back-attackki vielä oikein viimeiseksi solvaukseksi ottaa. Eiköhän toi Hiitra riitä teidän nirhaamiseksi, katsotaan mitä tapahtuu. Hellfire. Hell's Inferno, se oli käännetty tässä osassa. Tai tässä Chaos Rush käännöksessä. No niin, pikkusen sitä parannusta taas. Aika ihanasti on kyllä näitä spell chargeja nyt, kun on tämä nimenomaan tämä devoutti hahmoluokka, niin ihan toiseen malliin.
Ja täällä ovat Doga ja Unei. Ja Doga on tosiaan ton Eurekan avaimen saanut itsellensä. Ja tuota niin heidän mukaansa nyt sitten tulee kamppailu sitten kuolemaan asti Dogaa ja Uneita vastaan. Elikkä tosiaan valon soturit vastustavat, että ei näin voi tapahtua. Mutta Doga kertoo, että tuolla Eurekassa, niin siellä on aseita, jotka on ollut liian voimakkaita ihmisille, mutta nyt on tullut aika ne ottaa käyttöön. Ja Eurekan avain, että se voisi toimia, niin siihen tarvitaan Unein ja Dogan voimaa, sitä energiaa, että se toimisi ylipäätänsäkään. Ja ilmeisesti itse puolustukseksi sitten valon soturit täältä lähtevät tykittämään sitten Dogaa hengiltä. Ja totta kai voimakkaimmat loitsut otetaan tähän käyttöön, että saadaan sitten meidän entinen liittolainen tipautettua. On muuten aika hyvä magic defense Dogalla, täytyy sanoa. Ehkä parannuskin voisi olla ihan mukava asia tässä vaiheessa, kun sen verran tiukkaa settiä tulee. Taas hyperi. Okei, se ei osunut kehenkään. No on kyllä kuumottavia välillä nämä Final Fantasy 3 bossit, koska niillä ne saattaa kaksi vuoroa putkeen heittää jotakin tuollaista, mikä osuu kaikkiin hahmoihin. Ja tässäkin tapauksessa niin yllättävän kovaa lämää sai aikaan. Niin. Tästä Hydra 1. Joo. Bosseja vastaan tämä ei olekaan niin kauhean hyvä tää summoneri, mutta siinä mielessä on hyvä olla näitä fyysisiä iskiöitä myöskin. No niin. Toivotaan, että sieltä ei tuu sitä kveikkiä taas uudemman kerran. Tuli! Ai! Oli kyllä aika ikävästi tehty. Noin, ja nyt sitten Fluojien suvaitsee iskeä tiukkaa lämää. No niin, Doga on maissa, mutta Unei sieltä saapuu keskuuteemme. Let's go, ja mehän ei mitään parannusta tässä keritä tehdä, että se on nyt vaan äkkiä. Otetaan toi takaisin tuolta toi raksikkimanan majoilta ja toivotaan parasta, että tuolta Uneilta ei tuu mitään aivan kammottavaa yhteishyökkäystä sitten. Kyllä me pistetään all in ja sinä saat vaikka sieltä heittää. Olisiko pakus vain mitään? Hän laittoi reflektin. Joo. No effect. No onneksi saatiin se pakkusvaini sisään, niin jotakin edes. Ja high potion. Joku eliksiiri jopa. Ei nyt mennä liiallisuuksiin. Toi tornado ei oo mikään one hit killi. No niin, Fluojien, go! No nyt voidaan jo kuratsaa käyttää. Viimeinen hyperi sieltä. Aika surkiaa kyllä niinku pakkusvain lämää hahmoilta.
Ei hyvää päivää. Tässähän on niinku kuolema on ajankohtainen. Tää on jännittävän kyllä epätasaista välillä. Tämä, ajattelin, että mikä Blizzard sieltä tulee, mutta... Oh, kyllä te pystytte siihen, pojat. Yes. Aivan käsittämätöntä. Pelkäsin pahinta, että mitä tässä tapahtuu, mutta... Voitettiin kuitenkin Doga ja Unei, ja hahmokkin siellä sitten muutama henkiherätyksen jälkeen pysyi hengissä, niin kaikki saivat sitten levelit ja experience points. Doga ja Unei sieltä heittivät henkensä valitettavasti, ja Eurekan avain on saanut energiansa takaisin. Sielut siellä jatkavat elämää, vaikka ruumiit ovatkin hengittömänä. Sirkus Toweriin sitten pitäisi lähteä seuraavaksi. Vain sinä voit, te voitte tuota Xanden pysäyttää. Ja Unei sitten sirkusavaimen meille antaa. Eli meillä on nyt kaksi avainta sitten. Selvä. Ei auta muuta kuin sitten täältä teleportata pois. Olipahan taas jännittävät paikat. Siis ihan... En kyllä muistanut, että tollaista olisi koskaan aikaisemmin ollut Dogaa ja Uneita vastaan. Tässä kävi nyt joku aivan ihmeellinen. Niin kuin on tässä huomattu, että välillä niin kuin bosseja vastaan, että vaikka on... noi hahmot on sillä lailla niin kuin tavallaan voimakkaita niin kuin random-taisteluissakin, niin sitten se, että ne ei välttämättä sitten bosseja vastaan, niin ne ei vaan saa niitä iskuja sisään, että ne rollaa niin huonoja oikeasti niin kuin noppa RNG-lukemia, että sieltä ei vaan niin kuin tuu tuota 8 iskua, ja vaikka sulla on heisti päällä tai pakkusvaini tai ihan mitä tahansa, niin ne ei vaan niin kuin niitä iskuja saa sisään kummallisesti. Ja sitten toisella pelikerralla niin voi olla, että ne tykittää niin kuin nelinumeroisia lukuja ihan niin kuin joka vuorolla sillä lailla, että ne loppuu saman tien ne taistelut sillä lailla, että sä et niin kuin ajattelisi, että ne on niin kuin hankalia ollenkaan. Mutta se, niin kuin se vaihtelee se tuuri siinä niin kuin ihan todella paljon. Mutta selvittiin voittajana, niin se on tärkeintä, että toki hieman sai tämä nyt näyttämään huonolta tämän meidän uuden tehonelikon tässä, että kun ei saatu niin kovaa lämää sisään, mutta toivotaan, että sitten seuraavassa bossitaistelussa päästään esittelemään niin kuin tätä todellista potentiaalia, mikä tässä on tässä näissä ihmisissä. Mutta seuraavaksi ajattelin, että kun olisi tarkoitus sinne Eurekaan lähteä pyörimään ja Sirkus Toweriin, niin eihän mennyt sinne mennä, vaan sidequestaus on sellainen, mitä pikkusen haluaisin harrastaa. Ja yksi semmoinen tämmöinen vapaaehtoinen, vaihtoehtoinen paikka niin löytyy heti saman tien tästä Dogas Manorin läheisyydestä täältä veden alta. Ja veden allehan ei toki pääse muuta kuin Nautiluksella. Niin se on hyvä, että meillä sattuu se... En osaa selittää, että minkä takia nämä nyt tämä Floyenne ja Raksikki rupes näin nössöiksi, että ei iskuvoimaa sitten löydykään. Ei löydy sitä ruista ranteesta, että... Nääkin nämä aptut, niin... No niin, nyt sitten 9 hittiä. Ilmeisesti tuossa on nyt joku tämmönen niinku siirtymävaihe. Onko se nyt tässä jossakin, mikäs meidän levelit? 33 tasoja siitä ylöspäin, kun rupee sitten löytymään noita hittejä lisää taas tuohon. Että iskisivätkö meidän äijät kohta jo 10 iskua kerralla. Tämä on Dogan kylä ja täällä siis myydään kaikkia mahdollisia loitsuja ja mehän sijoitetaan tulevaisuuteen ja ostetaan täältä kuraa ja teleporttia ja kuraa ja teleporttia ja sitten voitais ostaa
ainakin näitä korkeamman tason kutsuloitsuja. Pari Chibaletta sieltä vielä lisäksi. Kuraka ja Reissi on aina hyvät. Mitäs sitten? Aeroga vihaa. No Heisti ja Kuraka on aina hyvät. Ostettiinko me jo yksi Kuraka? Taidettiin ostaa. Minkä takia te muukin niitä myyttä? Pitääkö reflektiosta? En taida jaksaa. Mitäs sä myyt? Libra, Confusi, Silence. Niin katsotaanpas mitä kaikkea me ostettiin. Olis Kura. Opetetaan Raksikille ja Romulle. Teleportti on hyvä opettaa kanssa muille kuin vaan Rirelle. Rire saa oppia Sparkin, Heatran ja Hyperin. Kurakan saa oppia Romu. Ja vaikka Raksikki vakisoilla voi sitä käyttääkään. Rire saa Aerogan. Reissin saa Romu. Heistin saa Romu. Kuratsan saa Romu. Ja siinä ne vissiin näköjään olikin nämä meidän sen kertaiset loitsuostokset. Tänne on kiva tulla, jos niinku yhtään haluaa kenellekään loitsuja ostella. Niin. Täältä löytyy lähes kaikki. Ja toki tuossa, kuten varmaan huomasitte, niin se, että tuolla ei ollut sitä Odinin katastrofia, niin sitä ei ollut myytävänä ollenkaan täällä. Täällä. Dogan kylässä, niin se on siitä johtuen, että se on sidequesti, mikä me tehtiin tuossa tosiaan pari videota sitten, se, että käytiin se Odini hakemassa sieltä Saronian linnan kellarista. Ja sitten siitä kutsuloitsujen hakemisesta puheen ollen, niin eiköhän lähdetä sitten hakemaan yksi kutsuloitsu lisää. Ja se on sellainen kutsuloitsu, joka ei esittelyjä kaipaa. Sitten kun sen hoksaatte, että mikä se on. Ja se löytyy itse asiassa tuolta vanhalta mantereelta, tai siis tuolta leijuvalta mantereelta. Ja nyt totuus paljastuu, kun me ollaan näitä leveleitä saatu tässä välissä, kun vihdoin ja viimein taas experienssiä saadaan kerättyä, niin nyt sitten totuus paljastuu, että paljonko tuota noita spell chargeja on. Eli täältä jos katsotaan, niin Kuratsaa, niin pystytään käyttämään jo 7 kertaa. Ja Romu pystyy heittämään Katastroon jo 2 kertaa. Eli tosiaan se Zanzetsu-geenin. Pistetään tuosta yksi Kysalkriini ja turhat tavarat sais lähteä nyt menemähän, että Kotetsu ja Reflect-maili saa lähteä ja muuta me ei sitten oikeastaan tarvitakaan täältä, että kun toi meidän summoneri, niin se ei näköjään osaa oikein käyttää mitään asetta, niin ei oikein tiedä, että mitä sille ottaisi, kun ei se mistään näistä oikein perusta, että mä lähdetään vaan sidequestaamaan tästä näillä puheilla. Ja vahingosta viisastuneena niin mietin, että sitten seuraavaan luolastoon kun mennään, niin pitäisi ehkä varmaan laittaa justiin joku tommonen välitallennus. Ihan vaan siitä syystä, että pelottaa niin mahdottomasti, että käy sitten bossitaistossa tolla lailla, mitä tuossa Dogassa ja Uneissa, kun siis noi, ne ei oo vaikeita. Että siinä mielessä niin kun suorastaan niin kun henki salpautui tuossa jossakin vaiheessa, kun mietin, että näinkö hän sitten toi Unei pistää meidät sillä Blizzardilla ihan pois päiviltä. Mutta joo, tosiaan Floating Continentille uudestaan lähdemme lentämään, koska nyt meillä on tällainen ilma-alus, joka pystyy menemään vuorien ylitse. Niin täällä sitten kun lennämme Arkuksen valtakuntaan, niin täältä löytyy sitten tämmönen
jonka vuoristo, jonka ylitte pääsemme loikkaamaan, ja sen jälkeen sitten, kun laskeudumme alas, niin pääsemme tänne järvelle. Ja tähän kyllä pistetään nyt tosiaan se välitallennus ihan varmuuden vuoksi, että homma sitten ei lopu lyhyen. Eli täällä tosiaan varjo käyskentelee täällä Dor-järven pinnan alla, jonkin sortin karmaiseva merihirviö siellä, ja täälläkin näitä merenalaisia viholaisia, niin vähän sama kuin siellä Undersea Caveissä, niin päästään niitä rankaisemaan ukkosloitsuilla ja muilla ja experienssiä tulee aivan mainiosti, että tämä pitää ottaa oikein, tämä sidequesti, niin sekä siltä kantilta, että nyt kerätään experienssiä, että sitten tosiaan se, että se kutsuhirviö, mikä täältä saadaan alistettua itselle, niin se on myös semmoinen niin kuin päräyttävä. Ja täältä saa varmaan niin kuin kaikki mahdolliset tämmöiset niin kuin kertakäyttötavarat, mitä vaan mahdollista on, että ui, ambussi! Ouroboros ei näköjään aivan hirveän kovaa näköjään sitten iske ollenkaan. Joo, ja nyt meillä on näitä aivan mahtavia loitsuja täällä. Pitäisikö Aerokaa kokeilla, että mitä se saa aikaiseksi? Ai että, hyvä romu! Sieltä ykösellä. Katsotaan, onko Ouroborokset ukkoselle allergisia. No onhan ne! Kyllä se on hienoa nähdä, kuinka ammattimies muutamassa sekunnissa pistää koko... Mites meidän Hypotionitilanne muuten? Niitä on 99, niin eihän niitten niinku periaatteessa pitäisi mahtua tänne, vai ollaanko me käytetty Hypotioni? Ollaan me varmaan käytetty Hypotionin parannusta. No niin, Ouroborokset, te ampussa sitten meidät edellisellä kerralla, niin nyt sitten kostoksi näköjään preemptive strike hienosti, niin turha käyttää spell chargeja, kun meillä on näin mahtavia kymmeniä hittejä iskevät soturit, jotka sitten posseja vastaan iskevätkin sitä yhtä hittiä, että on se hienoa, että saadaan sitten edes joskus näitä kymmeniä hittejä nähdään. Joo, ja edelleenkin niin kuin se Undersea Cavekin, niin tämäkin on ihan täysin vapaaehtoinen luolasto, että tänne ei tarvitse mennä, jos ei halua, mutta kyllä tästä niin kuin Final Fantasy 3:sta niin merkillisen paljon enemmän saa irti, jos nämä sidequestit, plus että ne on todella hyödykkäitä sitten niin kuin lopputaisteluissa, varsinkin nämä tämmöiset niin kuin ylimääräiset kutsuhirviöt, mitä on tullut haalittua, niin kyllä ei sitä voi niin kuin liikaa korostaa, että tehkää ui Aegis Shield siellä ja Bacchus vain sieltä käytetyn tilalle. Niin, että Kurakaakin saa melkein spämmätä niin paljon kuin sielu sietää, kun on toi devoutti. Vaikkei sieltä damage outputtia tuukka. No Aeroga! Että sillä lailla tavallaan... Ui! Back attack! Nyt on ensi esiintyminen. Katsotaan, onnistuuko se. Elikkä ensi esiintyminen laitetaan täältä tulemaan Odin! Jaha. Noniin. Eihän se onnistu. Ajattelin, että oltais saatu Sansetsukeeni näyttää, mutta valitettavasti tämä viikinkijumala nyt sitten petti luottamuksemme. Mutta tiedättekö, kuka ei petä luottamustamme? Vanha patu Ramu. Sieltä lähtee Judgment Bolt. Ai että. Se oli kaunista. Ja ei siitä itse asiassa ollutkaan vielä puhetta, että tässä pelissä, kun ensimmäistä kertaa toi summoneri nähdään
niin toi kutsujan sarvi, niin se myöskin tekee ensi esiintymisensä, joka siis myös Final Fantasy V:ssä on tällä kutsuja hahmoluokalla, niin on otsassa toi sarvi. Ja tuota, niin sitten tuossa Final Fantasy 9:ssä sitten myöskin nämä kutsujien kylä, niin siellä myöskin on sarvet päässä kaikilla niillä kutsujilla, että se on selvä nyökkäys Final Fantasy 3 ja 5. Ja se on kyllä justiin, se on tosi harmi, että kun Final Fantasy 9 tuli, niin toki siinä on niin kuin ruvettu jo tekemään noita käännöksiä noista vanhoista Final Fantasyista Pleikkari 1:lle, mutta siitä huolimatta suurin osa Final Fantasyinsä pelanneista niin ei varmasti ollut milloinkaan Final Fantasy 3 varsinkaan pelannut, koska se oli vähän semmonen tuota niin mahdotontakin, koska sitten tuli vasta se remake myöhemmin Nintendo DS:lle, niin sieltä kaikki noi Final Fantasy 3-viittaukset ja Final Fantasy 5-viittauksetkin varmaan meni aivan ohi korvien sen johdosta, että tuota niin, ne eivät niin laajaan levitykseen koskaan sitten päässeet, että. Esimerkiksi, en muista onko sanonut tämän pelailun aikana, mutta siis tää toi Dogan ja Unein laulu, niin sen saa sellaisesta soittorasiasta Final Fantasy 9, niin siellä Black Mage Villageissa saa soimaan. No niin, Oodini, nyt sinulla on uusi mahdollisuus näyttää, mihin sinusta on. Tai siis olisi mahdollisuus, jos en suorilta käyttäisi Sparkia, koska tuota en halua riskeerata yhtään sen enempää kuin on pakko. Jos sieltä tuleekin no effect, niin sieltä saadaan yksi tuota niin, kokonainen vuoro kattella, kun noi viholliset höykyttää tätä meidän porukkaa, niin en halua nähdä sitä. niin, parempi näin. Ravensjavn ja Lilith's Kiss. Tosiaan nyt on kyllä todellakin saatu näitä kertakäyttötavaroita tonne valikkoon. Ja mietin, että niitä voisi melkein käyttääkin joskus, että ettei ne vaan tukkisi tuota inventaariota tuolla, kun täällä on niin rajallinen määrä näissä klassisissa Final Fantasyissa tuota inventaariotilaa, niin ...3800 per taistelu tuo experienssia, ja sitten se, että kun ne taistelut on ohitte vielä sekunneissa, kun on toi meidän summoneri romu tuolla tykittämässä, niin tykkään suuresti. Ui, että Ramora, mitäs nämä tekee? Pistääkö ne Riren manan majoille saman tien? Vai kerkeääkö romu pistämään sen sijaan nämä korallit tästä? Aivan hienosti. Ei mitään ongelmaa. Näitä back-attackitkin, jotka on ollut pelottavia tähän asti, niin nyt niistä tuli ihan tämmösiä niinku triviaaleja suorastaan. Ai että kun kurastakin saa näin paljon jo tuota helaa. Mutta joo, pikkusen kyllä tuosta helassa toi romu jää muista hahmoista. Että se on justiin tämmöisissä, kun ollaan menossa bossitaisteluun, niin pikkusen kylmää kyllä. Mutta katsotaan, mitä tapahtuu. Eli varmaan kaikki jo arvasivatkin tästä hahmomallista, että Leviathani on kyseessä. Ainoastaan valon liittolaiset voivat minun voimani periä. Katsotaan, mitä sinulla on. Ja nyt toivotaan, että meillä on RNG-nopat. Nopat on painotettu oikealla lailla.
päästäis täältä Sparkia tulemaan. Ja sieltähän ensimmäisenä Leviathanilla tietysti tulee tavaramerkki. Tavaramerkki, hyökkäys. Wait for it! Tidal Wave! Ja lämän määrä on yllättävän pieni, odotin paljon isompaa. Ja mietin, että ehkä me pistetään parannusta, että selvitään. Vaikkei toi kuratsa olekaan, niin... Uish, 2 Tidal Wavea putkeen. Mut justiin tämä, että jos tulisi vaikka 3 Tidal Wave putkeen, niin sieltä saattaisi jotkut ehkä jäädä henkiinkin siitä. Onneksi kerittiin heisti laittaa Floijien tuossa alussa kuitenkin. Varmuuden vuoksi vielä yksi kuratsa kaikkiin. Niin, että sparkit on käytetty. Nyt on Ifrit, sinun vuorosi loistaa. Aivan käsittämättömän upeaa toimintaa Raksikilla. Ja Raksikilla se, että bossia vastaan 8 hittiä ja enemmän kuin heistissä oleva Floojien, niin kyllä voi taputtaa ittiensä selkään tämä hahmo. Leviathan on saatu käyttöön, mutta onkohan sillä yhtään... Voi olla, että sillä ei ole yhtään spell chargea käyttökertaa. Että okei, kun käydään nukkumassa Romun kanssa siellä Invincibleissa, niin siinä kohtaa varmaan sitten selviää se, että onko siellä yhtään Leviathan-spell chargea sitten. Raksik, sinulla on uusi teleportti tuolla, niin voit teleportata meidät pois. Pääsemme tänne uinailemaan ja tosiaan se totuus paljastuu, että paljonko niitä spell chargeja sitten on käytettävissä. Et me ollaan nyt saatu tämän videon aikana nyt niin kuin 3 ollaan saatu ainakin lisää joka hahmolle, että aika hyvää tuota niin... Hyvää toimintaa. Ja melkein voitais pistää noi ylimääräiset tavarat tonne. Missä ne kysalkriinit on? Siinä. Se tuota niin mietin, että toi Bacchus-vainit, niin ne nyt voisi tietysti ottaa itselle, ne on, ja Otters-ruumit, ne on kanssa ihan hyviä. Mutta muuten siinä kaikki. Oikein paljon kiitoksia jälleen kerran seurasta. Pistetään tallennus nyt tähän, kun saatiin oikein Leviathani itselle. Ja ei siellä taida olla yhtään spell chargea vielä Leviathaniin. Ku sinne niin pitäisi vielä saada pikkusen lisää leveleitä Romulle, niin hän pääsisi sitten Leviathania käyttämään. Että. No, eiköhän niitä seuraavalla kerralla sitten tuu lisää. Olen siitä hyvin positiivisesti ajattelisin, että näin voisi käydä. 4 leveliä tuli tässä videossa. Kiitos kaikille mukana olosta. Oli jännittäviä hetkiä ja oli todella hienoja hetkiä. Seuraavalla kerralla lisää niitä. Se on moi.